Joo, se, mä tosiaan join vedet tossa ja juoksin suoraan tonne storageen, niin sinne on kuin tyyppi. Jykseni, mistä tulit vitasse? Siis siitä laavatehtävältä tulin. Mä tulin suoraan avaimien teosta, mä menin laavatehtävälle tai sille lämpötilä tehtävälle. Ja siitä vitasseihin. Miksi sä sit toit Storagen vieressä tekemässä sitä labyrinttitehtäviä kameroiden mukaan? Minä en todellakaan. Rapsu voi todistaa, että mä tulin Vitalselle. Siis se tuli Vitalselle kyllä, mutta kun vaan mietit, että mistä se tuli. Joo, mutta kun... Miksi sä valehtelit tuon labyrinttitehtävä? En mä tehnyt labyrinttitehtävää missään kohtaa. No, kameroiden mukaan teit. Storagen vasemmalla puolella. En ole tehnyt. Lämpötilatehtävän tein. Ei me oteta ton takia, mut Jykseni tuli sieltä just, kun mä olin Vitalselle. Okei, elikkä siis Rapsu isosus. All Sprite, tää ruumis löytyi tuolta O2-selt sieltä roskeen vetotehtävältä. Rapsu se ei ainakaan oo. Ei oo varmaan Rapsu, mutta Ipe tuli sieltä, jos mua vastaan. Ei oo Ipekä. Ei, mä oon Ipenkaan ollut varmaan 35 sekuntia melkein. Ei oo Ipe, me oltiin siis... Mä olin näkevänä... No mä en sitä tiedä, mä näin vaan jonkun... tosi lyhkäisen nimen näin vilahtavan kameralta alaspäin juoksentelevan jonkun tyypin. Mä olin eka tein downloadin siinä offisella, sen jälkeen jälkeen uploadin tonne OMSiin. Sen jälkeen me mentiin yli penkaan webonssiin käsikädessä melkein, niin ei. Mut mä oon legit ihan varma, että näin Ipen siinä. Mä tulin webonssista ulos ja Mikkis tuli siinä, missä se kolmas vuori sieltä kautta mua vastaan siinä. Mikä on kolmas vuori? Siis oikeesti Ipe oli tekee eka uploadi komsseilla, sen jälkeen se tais mennä webonssiin, kun mä tulin sen jälkeen. Niin, en usko, että jos, missä päin tää on? Aina mitä mä nyt näen, niin mä näin Ipen juoksemaan just sit kameralta alaspäin. Et en mä tiedä, onko se sitten mennyt O2 läpi suoraan sit sinne Mikkiksen luokse. Mä oon ollut tossa O2. Mä oon mennyt Koflorin kanssa samaan aikaan spesimenistä labraa ja Samppi tuli ainakin sieltä jostain vasemmalla puolella. Mä Levakua oli vielä silloin elossa, tuli kai teidän mukaan, jos mä oikein muistan. Siis jos tää on kuollut 2 sekuntia, sit tää voi olla Ipe, mut muuten tää ei voi olla Ipe mitenkään. Ipe, että sit tapaa. Mä menin tekemään labyrinttitehtävää O2-sen alapuolelle, pihalle. Rapsu tuli pois sieltä O2-sen, Nurmio jäi sinne sisälle. Ja mä en tiedä mihin Rapsu on mennyt, mutta ruumis löytyi offisen ovien edestä ja se oli Mikkiksen ruumis. Ja toinen tyyppi, mitä todennäköisesti on Koflori. Millä perusteella? Joo, mä oon tällä hetkellä just menossa tekemään bensaa, joka on mun viikatehtävä. Ja mä en oo käynyt missään vaiheessa offissa tää rundia, kun paitsi ihan alussa. Kävin ihan alkuun labrassa. Silloin kun sähköt meni, niin joku tuli labralle just. Eli koska minä ja Ipe oltiin heti alkuun labrassa, mä tein sen noden kakkososan, sen jälkeen mä tein sen lämpötilatehtävän, sen jälkeen sähköt meni, mä menin sähköön, joku korjas, en tiedä kuka. Juoksin O2 kattoa, että ei siellä ole mitään ruumiit, missä siellä oli varmaan 4 jätkää, minä, Jykseni, Mikkis ja Koflori ehkä. Ja minä olin. No, eli oli joku 5 siellä. Sen jälkeen... Uive oli kans, mutta se lähti sieltä tosi paljon aikaisemmin. Okei, no sit tää voi olla jopa Uiven tappo, koska mä lähdin siis... Niin, mietin kans, että Uive lähti. Mut jos tää Koflori on... Mut jos tää Ipe on kuollut kauan aikaa sitten, niin sit se on kyllä pakko olla Koflori siinä. Ei ku, mä vaan nimenomaan suhtasin, että Uive ois tappanut Ipen ite. Ja nyt toinen Imbo ois tappanut ton Mikkiksen. Koska Ipe oli
Labrassa silloin, kun mä olin heti rundin alussa siellä. Ja Ipe voutsas mua viime rundilta, että mä en pysty tappaa. Mä voutsasin Ipe, että mä en pysty tappaa. Ja sillä perusteella mä nyt sanon, että on Uive. Se on totta kans. Mä sanoisin silti, että se on Raps. Ja pistin Koflorille. No nää menee ihan yks nää vuotet. Nää menee ihan yks nää vuotet nyt. Mä... Ei, oo oh, ei. Ei, mitä te... Eikä. Ei. Ei. Kuka, se on joko tai. Se on joko tai. Älkää vedätkö mitään tu neljää eri tyyppiä. Boom, baby! Rapsu, oh, kerro mulle, hittasitko sä Storagesta officeen? Siinä en, en. Mä, siis mä tein just niin kuin mä sanoin. Tampi tappoi sen ekan tapon. Mä menin heti rundin alkuun tekemään puutehtävä. Kyllä, no ei siinä ollut mitään muuta kuin puutehtävä. Nyt ei kyllä päästä ollenkaan. Eli Karge clear. Karge ei voi olla tämä. Midimapista, kun menee just sähköille, niin se on siinä ovella. Millä ovella? Repo selvästi. Tuossa niinku keskimapista, kun menee sähköille. Tää on tapahtunut sitten aika sana lyhyessä ajassa, koska me Mikkis oli siinä kameroilla. Mie katoin kameran. Mikkis lähti vissiin kävelee siinä. Kattoo kakkosena ruumista taas. Ei, ei, vaan mä katoin, kun Ipe teki noin ruorit ihan hetkin nopeasti. Ei, mutta siis hei, nyt kun... Kuunnelkaa. Mä olin siinä kamerassa. Mikkis pystyy varmaan tämän konfliin, että mä olin siinä kameralla. Kyllä, joo. Meikäläinen kattoi sitä hetken aikaa. Mä lähdin menemään siitä pois. Niin sit tulee yhtäkkiä reporttia. Älkää nyt heittäkö ton perusteella. No voi vittu taas, miksi me votetaan pois ton takia? Koska Ipe feikkaa tehtävä, mitä se ei oo tehny. Mut jos sanoi suoraan, että se ei tehny sitä tehtävää. Miksi se piti votea pois, jos kaveri saamas p***piin, niin oikeesti se tehdään vaan pois. Niinku, mikä homma? Mä jotenkin luotan koffori. Okei! Uivea nurmia. Mä en tiedä, mä kyllä on varma kumpi teistä sen tappo, mutta tappo ihan mun naaman eteen. Mm-hmm. Musta tuntuu, se ei ollut kumpikaan meistä, koska minä ja nurmi oltiin menossa tonne vasemmalle. Seisiks me Sesamin stabilizerille. Me tultiin sähköltä nurmionkaan. Sit me mennään sinne ylös, niin toi Karge tulee meitä vastaan. Ja siellä on ruumi. Ei oo kumpi! Mä voin kertoa tän storin, että mikä tää on. Tää on Uive ja nurmio. Karge ei voi olla impostori ihan tälleen. En sano miksi, mutta kaikki varmaan tietää mistä. Kerro mulle miksi. No, sanonko vaikka sellaisen sana kuin medbay-skänni, niin Karge ei voi olla impostori. Minä, Koflor ja Yksedi oltiin kolmista ja oikeel tuolla. Täällä on tullut kaksi tappoa. Totta. Niin ei vittu sit, jos Karge ei voi olla impo, minä en voi olla impo. Koflor ei oo ehtinyt tappaa ketään. Mä olisin kuollut sinne, jos Rapsu ja Koflor olisi impostoreet. Mutta tietysti toinen niistä voi olla. Ja mutta... tällä hetkellä mulla on kanssa vähän epäilys, se voisi olla Uive. Ei, mut ei paljastettukaan. Hyvä yritys. Nyt on haiku. Käydät vielä läpi. Jos me voitetaan Uive nyt ja se ei ole Uive, niin se on pakko olla Jykseli. Tehdään näin. Okei, no voitetaan Uive pois ja sit jos se ei, niin se on Jykseli. Siis millä järjellä Uive on impostori 80% saa peleistä? Saanko siis millä järjellä? Mä en nyt oikein ymmärtänyt.